Moikka vaan kaikki, tervetuloa kanavalle. Kansanedustaja perää hallituksen toimia median suhteen. Mielipiteiden laukominen ja vihervasemmiston kannattaminen on vahingollinen yhdistelmä. Kansanedustaja Ville Tavio mukaan nuoremman kuin toimittajasukupolven halua ilmaista omia mielipiteitään yhdistettynä vihervasemmistoon kannattamiseen on vahingollinen yhdistelmä. Perussuomalaisten kansanedustaja Ville Tavio on jättänyt hallituksen vastattavaksi kirjallisen kysymyksen. Tavio kysyy. Mitä hallitus aikoo tehdä edistääkseen objektiivista uutisointia Suomessa? Tavion mukaan on vahingollinen yhdistelmä, kun toimittaessa yhdistöt haluaa ilmaista mielipiteitään ja vihervasemmiston kannatus. Kansanedustaja Ville Tavio kirjoittaa hallituksen jättämässä kysymyksessä, että kansanvaltainen hallinto ja demokraattinen dialogi ovat kestävällä pohjalla vain silloin, kun ihmiselle on tarjolla objektiivista tietoa ja laadukasta uutisointia. Yleisradiolla ja muilla niin kutsutun perinteisen median edustajilla on tässä asiassa suuri vastuu. Tavoite toteutuu parhaiten, kun toimittajat ovat puolueettomia. Tavio viittaa kahteen selvitykseen. Tampereen yliopiston mukaan 2016 julkaisun selvityksen mukaan journalistiopiskelijoista vihreitä kannatti 47,7%, vasemmistoliittoa 27,3% ja SDPtä 11,4%. Mediaviikkolehden vuoden 2010 kyselyn mukaan puolet toimittajista on vasemmistolaisia. Tilanne on huolestuttava. Ihanteellista olisi, jos toimittajiksi hakeutuisi poliittisesti neutraaleja henkilöitä, jotka eivät anna ideologian vaikuttaa työhönsä. Pelkkä puoluekaan olemassa oli tietenkään sellaisena määrän toimittajan tuottamaan uutistekstin sävyä, mutta Helsingin yliopiston viestinnän tutkija Anu Kantola on havainnut omassa tutkimuksessaan, että Suomen nuorin toimittajasukupolvi painottaa erityisesti paljon juuri omien mielipiteiden ilmaisemista. Tämä seikka on yhdistettynä vihervasemmiston suureen edustukseen tulevien toimittajan keskuudessa on vahingollinen yhdistelmä. Tunteisiin vetovat kolumnit ja poliittisesti vinoutuneet uutiset ovat kaukana objektiivisuuden tiedonvälityksen ihanteista, Tavio kirjoittaa. JSN käsittelemään. Tavion mukaan riippumattomien markkinoitujen uutisvälineiden puolueellisuus on aina huono asia riippumatta siitä, mihin suuntaan puolueellisuus osuu, koska vinoutuminen johtaa yksipuoliseen tiedottamiseen. Haluaisin nostaa esiin kaksi asiaa. Ensinnäkin, onko toimittajakoulutus nykyään riittävästi sellaista, joka tähtää ja opettaa objektiivisuuden uutisjournalismiin? Toiseksi, miten voitaisiin toteuttaa se, että alan itsesääntelyelin julkisen sanan neuvosto ISN käsittelisi ilmiselviä objektiivisuuden loukkauksia, Tavio sanoi Iltalehdelle. Tavion mukaan kylmiin faktoihin perustuvan uutisoinnin sijaan on yleistynyt toimittajien omaa tarinankerrontaa ja mielipide maalaamista korostava uutisointitapa. Tavio korostaa, että julkisista varoista kustannetun Yleisradion pitäisi olla lippulaiva objektiivisuusuutisoinnissa. 100% samaa mieltä. Kiitos kaikille katsojille, tilatkaa, tykätkää ja jakakaa. Kiitos uusille tilaajille.